Olet jo iso poika. Sain nimen hauskimman Kaapo. On paljon tehtävää, uutta ja Helvetti paha. Kaapo oppii hihimään. Oli kaunis talvipäivä, kun Kaapon perhe päätti lähteä hihikeskukseen. Taivaalla ei näkynyt pilkua, tai ehkä sittenkin muutama. Kaapoa pelotti hieman, sillä hän ei ollut hiihtänyt aiemmin. Hiihtä! Roosa, haso, nämme juomaan kaapaa. Se suojelee tä. Oi! Nämä saa! Tällä lailla. Katso Saararaa. Saarara, odota minua! Roosa hiihtää! Ei, kat muitsoa lämpää tätä juoda kaakaota isisin kanssa. En halua hissisiin, se on liian ylhäällä. Kaapoa hirvitti mennä hiihtohissin kyytiin.